Suomi on hieno ja kaunis maa. Täältä löytyy metsiä, järviä, peltoja ja ennen kaikkea vielä puhdasta luontoa. Meillä on suuri vastuu siitä, millaisen perinnön jätämme seuraaville sukupolville. Metsästysseurojen toiminnan mielletään usein liittyvän vain metsästämiseen. Suuren huomion metsästysseuran toiminnasta vie vapaaehtoinen riistanhoito. Se on toimintaa, joka on suunnattu riistan ja sen elinmahdollisuuksien parantamiseen. Metsästysseuroille ja metsästäjille se on kunnia-asia. Kokonaisvaltainen riistanhoitotoiminta alkaa yksittäisen eläimen huolenpidosta, koskien alueen kaikkia eläimiä. Riistanhoidossa toimenpiteet ovat pitkävaikutteisia. Ne vaikuttavat laji- ja ympäristötasolla jopa vuosikymmeniä. Toimintaan kuuluu elinympäristöjen kunnostukset sekä eläinten rauhoitus ja tarvittaessa siirtoistutukset kannan vahvistamiseksi. Lyhytvaikutteisella riistanhoitotyöllä pyritään auttamaan riistaa vaikeiden kausien yli. Tällaisia toimenpiteitä ovat esimerkiksi riistapeltojen tekeminen, riistan talviruokinta, vahinkoeläinten kannansäätely, pesimälaitteiden valmistus ja tarhakasvatus. Tämän toiminta-ajatuksen pohjalta toimii myös metsästysseura Kontio Jokioisilla. Metsästysseura Kontio perustettiin Jokioisilla 1927. Perustajina toimivat tuolloin tavalliset jokioislaiset. Seura mahdollisti jo tuolloin metsästämisen ilman maanomistusta. Nykyään seurassa on yli 100 maksavaa jäsentä sekä kymmeniä maanomistajia. Seuran toiminta on ajan saatossa muuttunut metsästys- ja kilpa-ammuntaseurasta merkittäväksi riistanhoitotyötä tekeväksi tahoksi, jossa toimii useita alajaostoja, kuten koira, kilpailu, riistanhoito, maanvuokraus ja nuorisojaostot. Toiminnalla on pyritty saamaan mahdollisimman paljon ihmisiä seuran toimintaan. Jokioisten metsästysseura Kontiolle on erittäin tärkeää nuorten kasvattaminen vastuullisiksi metsästäjiksi. Päivän pääasia, Anttikin on varannut tätä jo kuinka kauan. Artti ja tästä. Toiminta mahdollistaa nuorten pääsyn metsästysseuran toimintaan ja metsästysharrastuksen pariin. Seuran nuorisojaosto perustettiin 1995 ukkoutumisen ehkäisemiseksi. Nuorten toimintaan kuuluvia asioita ovat ympäristökasvatus, osallistumiset riistanhoitotalkoisiin, ampumaharjoitukset, kilpa-ammunta, metsästäjän taitojen oppiminen sekä tapa- ja kokouskoulutus. Metsälle otetaan nuoria jo 5 vuoden ikäisenä vanhempien seurassa. Osallistuttuaan toimintaan 5 vuoden ajan pääsee nuori 15 vuotta täyttäessään ilman jäsenmaksua seuran jäseneksi. Kontion nuorisojaostossa on useita kymmeniä jäseniä. Millainen on metsästysseuran riistanhoidon vuosi? Vuosi alkaa tammikuussa, jolloin vielä on metsästyskausi meneillään.
Tammikuun loppuun asti on käynnissä peuran ja kauriin metsästys. Jäniksen metsästys jatkuu aina helmikuun loppuun asti. Alkutalvi ei kuitenkaan ole pelkkää metsästämistä. Talvesta selvitäkseen riistaeläimet tarvitsevat myös huolenpitoa ja ruokintaa. Myös nuolukivien sijoittaminen on tärkeä toimenpide, pitämään hirvieläimet kauempana vilkkaasti liikennöidyistä teistä. Kontio hoitaa eläinten talviruokintaa toimittamalla ruokintapaikoille juureksia, omenoita sekä kauraa ruokinta-automaatteihin. Riistakameroiden avulla voidaan seurata eläinten toimia ruokintapaikoilla. On tullut kyllä aika paljon niin tuommoiseksi yksityiskohtaisemmaksi ja selkeämmäksi tuossa. Kevättä kohti mentäessä maaliskuussa alkavat myös keskustelut maanomistajien kanssa, mikäli vuokrasopimukset tarvitsevat uusimisia tai muutoksia. Samalla sovitaan maanomistajien kanssa riistapeltojen perustamispaikat. Kontio on edelleen seura, jonka jäsenistöstä suurin osa ei omista maata. Tällöin on tärkeää, että seura toimii esimerkillisesti. Seuralla on vuokrattuja metsästysalueita noin 6000 hehtaaria, joista suurin osa on yksityisten maanomistajien maita. Eli tää on mun kappale, juu, hyvä. Tää on mun kappale ja... No niin. Ei mitään, tästä taas jatketaan. Tää oli hieno homma kyllä. Metsästysseura Kontio kuuluu Jokiläänin riistanhoitopiiriin, johon kuntina kuuluvat myös Ypäjä ja Humppila. Maata riistanhoitoyhdistyksen alueella on yhteensä 38 000 hehtaaria. Metsästysseura Kontion vuosikokous pidetään maaliskuussa. Kokouksessa käsitellään sääntömääräiset asiat, valitaan eri jaostot ja jahtipäällikkö. Hirvieläinkokous kuuluu myös kevään tuloon. Tällöin selvitetään huhtikuun loppuun mennessä, ketkä seuran jäsenistä haluavat osallistua hirven tai peuran metsästykseen. Metsästyslupahakemukset toimitetaan riistanhoitoyhdistykselle. Pannaan sinne vähän, niin tää vinkalla, niin saadaan. Pannaan tosta. Myös vesilintujen ruokintalautat valmistetaan huhtikuun alussa, jotta ne ovat paikoillaan jäittenlähdön jälkeen. Kesän odotteluun kuuluu riistapeltojen perustaminen. Peltojen tarkoitus on tarjota eläimille ravinnon saantia ennen pahimman talvikauden tuloa. Riistapellot tarjoavat ravinnon lisäksi myös suojaa eläimille, mikäli kasvatettava rehu on kookasta. Toukokuussa sovittujen riistapeltojen paikat kynnetään. Noin viikon päästä kynnöstä on vuorossa pellon muokkaus ja istutus. Normaaleja riistapeltoon istutettavia kasveja ovat rehukaali, rapsi, ohra, kaura sekä juurikkaat. Seuran kesätoimintaan kuuluvat ampumaharjoitukset sekä kilpailutoiminta. Kontion toiminta on vilkasta kesäaikaan, jolloin järjestetään koulutusta ja metsästykseen liittyvää oheistoimintaa, kuten erämessuille tutustuminen. Myös vesilintujen ruokintapaikoista huolehtiminen kuuluu suven toimintaan. Varainhankintatalkoot seuralle kuuluvat myös kesään.
Loppukesästä alkaa valmistautuminen tulevaan metsästyskauteen. Loukkujen rakentaminen ja huoltaminen kuuluvat vastuulliseen riistanhoitoon. Kontio järjestääkin tekotalkoot loukkujen valmistamiseksi. Loukkujen paikan valinta on yleensä metsästäjän vaiston varassa, esimerkiksi eläinten luolien ja vesistöjen läheisyydessä. Loukut pitää sijoittaa niin, että ne ovat yleisöltä näkymättömissä. Mikäli loukkuun päätyy rauhoitettu tai sinne kuulumaton eläin, pitää se vapauttaa. Loukkupyynnistä on säädetty lailla, milloin ja mitä niillä saa pyytää. Syöttinä loukuissa voi käyttää lihaa, perkuujätteitä ja kalaa. Loukut tarkistetaan säännöllisesti päivittäin. Sepelkyhky aloittaa syksyn metsästyskauden 10.8. Ja heti sen perään 28. alkaa sorsastus kello 12. Kellonaika-aloitus onkin sorsastajille tarkka paikka. Syksy on metsästäjille kiireistä aikaa. Metsästettävää on niin isoa kuin pientäkin eläintä. Metsästysseura Kontion hirvikokous pidetään syyskuun alussa. Kokouksessa valitaan seuran jahtipäällikölle apulaiset. Metsästäjien luvat ja kelpoisuus tarkistetaan samassa kokouksessa. Varsinainen metsästys alkaa syyskuun viimeisenä lauantaina ja se kestää joulukuun loppuun asti. Loppusyksyn toimintoihin kuuluu myös ruokintapaikkojen seuranta ja niiden hoitaminen. Sitten sillä on sormet alla. Kato, pistät sen veitteen niin kuin näin. Joo, sillä ettei se pienet pitäisi olla. Hirvestysaikana myös hirvikolarit lisääntyvät. Metsästysseura Kontiolle kuuluu Jokioisten alueella kolareissa kuolleiden hirvieläinten poistaminen teiltä. Kauriit ja peurat seura saa pitää itse, mutta hirvet kuuluvat riistanhoitoyhdistykselle, joka myy ne eteenpäin. Myynnistä saatavilla varoilla voidaan ostaa esimerkiksi seuroille loukkuja ja nuolukiviä, jotka muuten ovat omakustanteisia. On tärkeää, että seura säilyttää hyvät suhteet maanomistajiin. Kontio toimittaa vuokranantajille maistiaisia sekä valistusaineistoa ja osallistuu tarvittaessa maanomistajien talkoisiin. Jaha, täällä on haravointipuuhia. Syksyn iloja tietysti. No niin, tässä olisi tää maistiaisliha. Että... No kiitos. Pullosta oli aika paljon jäljellä. Riistanhoidon vuosi on seuran jäsenille yhdistävä tekijä. Toiminnassa on tilaa niin vanhoille kuin nuorillekin. Yhdessäolo ja tekeminen luonnossa on mitä parhain harrastus. Se antaa kokemuksia, joita ei voi saada kuin metsällä. Hyvin tehty riistanhoitotyö takaa myös hyvän vuotuisen saaliin
ja kestävän kehityksen jatkossa. Jokioisten metsästysseura Kontio, lähellä luontoa. Aina luonnossa riista on vaeltanut, mihin metsiä on samoilleet. Aina korvessa Kontio on kulkenut, sekä tavoista täyttyneet teet. Erämiehillä aikoinaan aatokset vei parin yhteisen harrastukseen. Oman metsästysseuran, jos aikaan he sais, Jokiläänissä ensimmäisen.